Ei, tää ei oo reilu. Ai, jahan me kuole. Mihin? Mä tiedän. Tykis sitä äijäsi vitun kepille! Ei, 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 mennään mitä, mennään mitä! Ei, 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 ei! Ekstompa tai yhtään kiva tunne liikkuta jossain metässä. Apua. Painuka vittuu! Meikän! Hei, juokse siellä vaan karkuun, saatana! Mä oon pitänyt nässä. Siellä mä haluut vissi turpas. Sillä ei tarvitse tulla avautumaan. Niin, juokse siinkin vaan karkuun, vitu tissiposki. Vittu, meidän sun käkättimään! Kiviä, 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 missä olisi kiviä? Kiviäkin kiinnosti. Ennen pitkänä minut vielä löytää. Mutta ei tänään. Koska siinä ei yleensä kauan mennyt, että ne on minut löytänyt. Yleensä niinku... on jo niinku... ollut persaksas kiinni niinku puristelemassa sitä, kun... oot tonkinut sitä lentokoneen raatoa. Ah, niin, muta. Camouflage, motherfuckers. Ai, hitto, mi... jumalauta! Mehän sanoin, he löytää minut pian. Palakaa, saatana! Ah. Yhä muoto voi kaikki. Ei! Noin käy aina. Tulitte muuten väärällä alue. Mutta juuri sopivasti tulitte, että voitte antaa minulle lisää raajoja. Missä yksi hävis? What? Miten me on covered in blood? Me heitin niitä kaukaa Molotovin kanssa. Ottakaa huomioon, jos se putoo veteen, niin se syttyy siltikin tulee. Vaikka kuinka paljon tätä peliä pelaisi tai harjoittelisi, niin aina niitä tyyppejä säikähtää. No aina yllättää jossain kohtaa. Siitä ei voi väistyä. Ne tulee, ne yllättää ja ne tappaa sinut ja ne syö sinut ja... jossain kohtaa. Ittis!
Mitä helv... Tää on uutta. No! Kato, siellä ne taas kyttäilee minua. I beat you again, bitches. Tää näyttää oikeesti ihan siltä, kun tuossa olisi just joku... Okei, tosta mä en tienny. Et tossa on luola. Ei. Mitä he... Paljonko tää metäs menee, että alkaa soimaan päässä Shrek 1, kun se Fiona laulaa sitä. Väliin semmonen fiilis. Okei, mä tapoin lokin tennispalloa. Kaksikin lokkia. Näistä. Ei sitten. Oho. Jaha! Siihen meinas tulla ylläri! Tus tänne näin! Niin, just juokse karkuun, saatana. Yes, splat! Jei! Mitäs mä sulle tehdä? Wow, sä pääs irti! Hei! Okei! Luulin, että olin nähnyt kaiken. Hei, jätkä kai sä tiedät, me nään missä sä oot. Tos on narus bukaa tos noin.
Mitä se on? Mitä sä siellä yhtäkkiä oot? Bring it! Ai perkele! Häh? Mitä ihme taikavoimia niillä oikein on, saatana? Kapelo... Häh? Onks sä tosissas? Käs siellä oli? Ui velvetti! Taastein ton moka. Mikä vittu toi ääni on? Anna tulla vaan hei! Ai! No! Mikä vittu! Fuck this! Vastaanko mut helvettiin täällä? Nyt riittää! Olen Direktööri ja seuraavassa videossa Forest ja se on moro!